Tervetuloa seuraamaan videotani kelluvan kojun käytöstä lintukuvauksessa. Tässä videossa olemme kuvaamassa silkkiuikkujen soidinta kaksiasteisessa vedessä ilman lämpötilaa ollessa lähempänä nollaa. Kuvauspaikka sijaitsee eteläisessä Suomessa ja eletään huhtikuuta. Käytössämme on Mr. Jankiarin kelluva piilokoju ja niistä ensimmäinen malli eli klassikki. Kelluvasta piilokojusta on nykyään myös versio 2, johon linkki blogiini löytyy videon alta. Kojun pystytys käy nopeasti rannassa, jos esityö on tehty aiemmin. Teltan kiinnitys ja täyteen pumppaaminen paketista tuo joitain lisäminuutteja, mutta ei ole pitkä työurakka sekään. Koju mahtuu pakattuna noin 60-80 litran putkikassiin, eli tyhjänä menee hyvin pieneen ja kulkee normaalissa henkilöautossa mukana. Mukana tulevalla pumpulla saa pumpattua kojusta myös käänteisesti kaiken ilman pois, joten sen saa todella pienellä vaivalla. Kojun sisällä itse säilytän varusteita velcrotaskuissa, joita olen kiinnittänyt seiniin, ja mukana on välillä myös kuivapussi hanskoille ja muille isommille varusteille, jotka ei näihin velcrotaskuihin mene. Velcrot teltassa on kiinteä varuste, mikä tulee mukana, ja velcrotaskuja saa ostaa sitten Jankiariltakin erikseen. Tulee myös reppujen mukana. Mutta itse kelluvaan kojuun ja sen kuvaukseen. Kelluva koju mahdollistaa kuivapuvussa lintujen kuvaamisen sellaisissa paikoissa, jonne ei rannalta pysty kuvaamaan, ja sekä tuo linnut lähemmäs kuvaajaa. Kelluva koju myös mahdollistaa sen, että kun valo ja aurinko matalana liikkuu ja linnut pysyy paikallaan, niin kuvaaja voi pitää sen saman kultaisen parhaan valon pidempään paikalla, jos vesialue sallii liikkumisen sivuttaissuunnassa. Myös kuvakulma on täydellisen matala. Uudessa kakkosversiossa kuva on vieläkin matalampi. Ja kelluva koju itsessään on hyvin helppo käyttää, mutta se on myös tuulelle hyvin herkkä. Ja varsinkin videointi on itselleni siellä vielä hyvin vaikeaa. Kuvakulmaan vaikuttaa käytettävä kuulapää, videopää, kiikku, mitä kukakin käyttää. Sillä saa vähän korkeutta vielä säädettyä. Tähystäminen ja tilanteen hallitseminen kojusta on tietenkin erilaista, koska katsealueet on rajattuja. Joka puolelle ei näe samalla tavalla kuin rannasta kuvattaessa. Ikkunat on pieniä, mutta ne voi sulkea tai avata riippuen mitä haluaa kuvata ja kuinka paljon haluaa hallita aluetta. Jos alueella on vain muutamia pareja, niin kuvaaminen on luonnollisesti helpompaa, mutta kun silkkiuikkuja on kymmeniä pareja, niin kuin tällä lahdella, ja ympärillä pyörii myös useita nokikanoja, niin kaikkialla tapahtuu, tai ainakin siltä se tuntuu, kun keskitytään yhteen pariin ja sen tapahtumiin ja soidintamiseen. Hereillä siis pitää olla, ja sanotaan nyt näin, että ei siellä tylsää ole aamuvaloilla varsinkaan parhaaseen soidin aikaan. Silkkiuikut tuntuvat aktivoituvan mitä lämpöisemmäksi kelit tulee ja aurinko nousee korkeammalle. Mukavia hetkiä aamussa, mutta tarkkana pitää myös olla, että itsellä on riittävän lämmin. 2-asteinen, 4-asteinen vesi niin jäädyttää aika nopeasti kuvaajan, vaikka käyttäisi kuivapukuja ja riittäviä aluskerrastoja siellä alla. Pukeutumisen kannalta kannattaa siis kysellä vinkkejä kokeneemmilta kuvaajilta, mitä kaikkea he saavat mahtumaan kuivapuvun alle ja kuinka pitkiä aikoja pystyy kuvaamaan. Itse pyrin olemaan noin 1,5–2 tuntia kerrallaan vedessä maksimissaan, sitten tulee liian kylmä. Itse silkkiuikut on hyvin luottavaisia piilokojuun ja soidinpuuhastelussa tulee hyvin lähelle. Lahdella on myös tosiaan nokikanuja, joiden juoksukilpailut on hyvin hankalia piilokojusta seurata, koska ne menee niin lujaa ohi. Mutta yrittänyttä ei laiteta siinäkään lajissa ja välillä ehtii tarkennuskin kiinni heihin. Käytössä itselläni on kojussa
400 millistä eteenpäin. Normaalisti kuvaa 400 millisellä ja 1.4 ja 2 telejatkeilla, mutta tänä keväänä mulla on ollut käytössä myös lainassa oleva 600 millinen, joka on tuonut sitten telejatkeen kanssa niin myös 840 milliä käyttöön. Tämän pituinen videokatsaus tämä. Jos haluatte seurata kuviani, niin kannattaa laittaa kanava seurantaan sekä blogi tuomasheinonen.com ja sieltä löytyy myös uutiskirjeen tilaus etusivulta. Jos on kiinnostunut mahdollisesti kelluvien kojujen workshopista, niin kannattaa tilata uutiskirje.